Tuleeks ne sieltä? Jes, Antti Merseitä flipaa. Jeppari! Varovasti! No! Ei enää takaisin! No! Se on ihan tässä, täällä on ihan kuivaa! Tänne näin vaan! No! Pitää siistiä meren. Takaisin vaan, hei! Tänne näin! No! Täällä on jo, me päästään täältä ylös! Noniin! The Brave Explorers! Pääsee! Tuot pääsee, joo. Tosta vaan kävelee! Noniin! Jussi! Jussi 69, come on. Pääset videolle vielä! Kohti vetää. Ei varmaan kannata juosta niinku Antti. Siinä on seinässä se metallit juttu. Noniin! Jeppari! Jos te ette tuu katsiin mennä tonne päin, me tullaan sieltä ylös.